jarru neljä. Hyvää lauantai-iltaa kaikille Saksasta ja tämän päivän Incar-spesiaalin pariin. Tervetuloa kaikille. Ja Toni, kuvailepas vähän katsojille tätä EK2, jonne nyt mennään. No, EK2 on vähän sekoitus viinialuetta ja tavallisia teitä, etelä- tai länsi-saksalaisia teitä. Että alussa mennään pelloteitä, sellaisia vinkkeliristeyksiä paljon, sitten mennään hetkeksi perinteiselle viinialueelle muutamia kilometrejä. Sitten jatketaan kapeita mettätietä itse asiassa ja aika kinkkistäkin. Ja samalla erikoiskokeilla numero kuitenkin 5 myöhemmässä vaiheessa Kallihan veti sitten rajusti puihin ja vähän loukkaantui siinä. Ja sitten kun tullaan metsästä pois, niin tullaan takaisin taas pellolle ja siellä on huimia oikaisuja, että oikaistaan ehkä kymmeniä metrejä välillä peltojen ylitte ja jotkut oikeastaan jopa enemmänkin. Sitten loppuun taas tullaan todella nopeita, isoa, leveitä valtion tietä, niin sanotusti isoa tietä ja muutama tiukka serpo loppuun ja maali. Joskus käy mielessä, että mihin nämä äijät oikein karttureita tarvii, kun ne muistaa nämä pätkät muutenkin ulkoa, mutta hypätään nyt kyytiin. Vasen hidas oio. 100. Oikein tosi hidas menee. Käännä ehkä liukas. 120. Nyppy 10. Vasen tosi hidas risteys. 120. Vasen täys miinus sisältä. 130. Ja liukas jarru. Vasen hidas risteys takaviisto. Sisältä. 100. Lyhyt oikein hidas tiukka. Sisältä. 8. Oikee täys. 7. Vasen hidas risteys takaviisto. 200 yli. Lyhyt oikee täys. 150. Lyhyt oikee täys. 120. Oikee jarru 3. Lyhyt oikee. Tosi hidas risteys mene sumpuun. Ja pitkä vasen täys aukee yli nypyn. 150. Oikee täys aukee yli pitkän nypyn. 6. Lyhyt oikee täys 150. Huomio varo. Lyhyt vasen rytky. Jarru 2 oikee serpo. Takaviisto. 6. Lyhyt oikee hidas risteys tiukka. Ja pitkä vasen täys miinus kirraan. Pidä 4. Lyhyt oikee loiva. Jatkuu lyhyt oikee täys miinus kivi sisällä. Huomio 6. Pikku rytky keskellä 3. Lyhyt vasen eri. Ja nyt oikee laita lyhyt vasen täys miinus sisältä 100. Lyhyt vasen täys yli nyppy 100. Lyhyt oikee loiva tiukkaan ja ahdas nyppy oikee laita 3. Vasen täys 6. Ja vasen täys minun rytky. Huomio 7. Nyppy sidon 2. Lyhyt vasen oikee koo. Jatkuu oikee loiva. Jarru ja nyppy 10. Lyhyt vasen nopeeristeys tiukka. 7. Huomio. Lyhyt vasen. Jarru 6. Vasen hidähdisteys takaviisto. Ahdas. 3. Oikee hidähdisteys takaviisto. 100. Lyhyt vasen loiva sisältä, pidä 6. Lyhyt oikee loiva, huomio. Liukas jarru 8, vasen keskeltä jarru 2, vasen serpon takaviisto, tiukka. Ja oikee täys kirraa, 7. Oikee serpon takaviisto, tiukka, kivi sisällä. Ja pitkä vasen täys 150. Jatku oikee 2 älä. Jatku oikee 1 älä 20 ja nyppy vasen 2 kirraa urat. Jatku nyppy vasen 1 urat. 40 vasen 1 yli nyppy 30 oikee 3. Heti nyppy 1 jatkuu huomio vasen 1 tiukas pitkä yli rytkyn sinun vähän 20. Pitkä nyppy vasen 3 hiekkaa. Heti oikee 3. Jatkuu huomio oikee 2 pitkä heti risteys nyppy vasen 4 tarkkaan liikolaan. 20 vasen 1, 20 risteys vasen 8 ahdas. Jatkuu risteys oikee 8. 20 vasen 2. Jatkuu nyppy oikee 2. 30 huomio vasen 3 kirraa risteys vasen 9 äkkiä. 30.
kirtaa ysi äkkiä. Heti oikein 1 kirtaa 2 pitkä. 30 jarru, risteys oikein 9. Heti vasen 1 pitkä. 30 suppu, risteys vasen 9 pimennossa ahdas. Siin risteys vasen 9 pimennossa ahdas. 40. Oikein 1 nypy pitkä. Heti vasen 3 älä. Jatkuu oikein 3 liukas. Heti vasen 3 aukee. Siis oikein 3 liukas, ensimmäisen 3 aukee. Jatkuu oikein 2, 20. Vasen 2, heti oikein 3 liukas. 30 sumppu likaa. Vasen 2 miinus 30. Huomio, vasen 1. Jatkuu vasen 2 nypy likaa. Heti oikein 4 kirraa liukas. Siis vasen 2 nypy likaa. Heti oikein 4 kirraa liukas. 30, vasen 3 aukee. Jatkuu oikein 2. Jatkuu nyppy vasen 1. 30 lyhyt oikein 2, 40 risteys nyppy vasen 9 hämää. Siin risteys nyppy vasen 9 hämää. 20 betonille, vasen 2. 20 suppu risteys oikein 6 likaa, älä. 20 risteys vasen 7. Jatkuu vasen 1 pitkä asfaltille. 20 oikein 3 liukas. 20 vasen 2 kirraa yli nypy pitkä vähän soraa. Heti oikein 2 likaa. 30 ylös likaa, vasen 3. Jatkuu oikein 4. Siis vasen 3 jatkuu oikein 4. 20 jarru yli nypy risteys oikein 9. Siis risteys oikein 9. Thank you.
vasen täys, miinus sisältä, Usko, oikea sisältä, vähän liukas, 120. Vasen lyhyt sisältä, kääntyy Usko, 6. Vasen lyhyt, 7. Huomio, huomio, vasen eri, plus ei, jatkuu pitkä oikea, eri pidä sisältä. 7. Oikea sisältä, 6. Vasen, hidas sisältä. 6. Oikea, hidas sisältä. 9. Oikea sisältä, 120. Vasen K plus, oi jo reilusti. 5. Oikea, eri miinus sisältä, jatkuu vasen K plus, kirraa, kirraa. 140. Oikea lyhyt sisältä, 120. Pyöree oikein nopea plus risteys, kierrä vähän. 100. Huomio, vasen yli, pidä, 4. Oikein hidas risteys, kirraa, kirraa, ei. 140. Vai vasen eri, lyhyt sisältä, Usko. 120. Oikea eri lyhyt, oi jo reilusti. 3. Huomio, vasen eri lyhyt sisältä. Jarru 3, oikea nopea plus, oi jo. 150. Vasen nopea, oi jo. 100. Vasen hidas sisältä, kirraa. 170. Vasen Usko, 120, huomio, vasen eri, kirraa aukee, 120. Hai vasen täys miinus lyhyt, Usko, 5. Vasen täys miinus lyhyt, 7, pyöre oikee K sisältä. 8. Huomio, pitkä vasen eri miinus ylätielle, kirraa, 2. Vasen K risteys. 300. Oikee serporisteys. 140. Vai vasen nopea risteys sisältä. Jatkuu vasen täysristeys, 350. Vasen hidas risteys, kirraa, ei. 140. Oikee nopea risteys, kirraa. 400. Vasen nopea risteys, oi jo, aukee. 300. Nyppy 3, vasen tosi hidas risteys. Kirraa, kirraa, sisältä. No niin, tässä oli taas tämän päivän Inkar Special ja tästähän me voidaan toivottaa katsojille. Hyvää yötä kaikille katsojille. Belong.